Microsoft on saatanasta, ei ku... Jaa, oikein paljon tervetuloa takaisin. Mä en edes tiedä, mitä vittua me tehdään täällä. Oi. Otetaan sähkäreitä. Joo. Räntätään turhista asioista. Niin, Microsoftin teki se sama juttu. Me jätettiin hyvin roikkumaan se koko päiväksi tai kahdeksi. Microsoft teki se sama juttu. Ne ilmoitti ne featuret, mitä ne haluaa. Niko ajattelee, että no tehdään tällä lailla. Jos siinä on se paska myrsky, me voidaan ottaa saada pois. Joo, se on totta. Siinä oli aika paljon semmosia, mitkä niinku jengi odotti. Sitten on shitstormi ja... Kun se on aina se, että kun sä kumarat toiseen suuntaan, sä pyllistät toiseen. Se on ihan sama, mitä sä teet. Pätee ihan kaikkeen. Mut just se, että toikin Family Share olisi ollut ihan järkyttävän siisti. Mieti nyt, mä olisin voinut jakaa sulle koko pelikirjaston, digitaalisen sellaisen. Ihan suoraan mukisematta. Niin, mut sehän oikeastaan sitten kuitattiin sillä, että se oli niinku, että sä voit pelata tietyn hetken, jos se on netti yli. Joo, mutta sekään ei toimi. Eikö siis se, mitä? Eikö siis siinä oli se, mun mielestä se retracti se koko juttu ja sanottiin, että se niinku oli tarkoitus. Että se ei ollut niinku, me ei saatu mitään infoa, mitä se oikeasti toimii. Ja jälkikäteen tuli sitten tietoa, että se olisi ollut niinku, että tyyliin sä saat pelaa 2 tuntia. Eli vähän niinku Pleikka 4 olisi ollut SharePlay tällä hetkellä. Eikö siis se on vaan niinku, että sä saat testaa demo. Niin, testaa demo, joo. Testaa niinku demona sitä. Niin, no pleikkarillahan on SharePlay, eli sehän jakaa sen tunniksi. Tunniksi sen ihan fyysisen pelin. Ei se pysty pelaamaan vaikka kuuppia kaverin kanssa. Niin, mut siinähän oli, että pelintekijät saa... Päättää, että ottaako se oman joo, pelin. Joo, kovin moni ei taida edes käyttää sitä. Ne on saman tien olla, että joo, ei pysty käyttämään. Niin se hell no! Joo, siis minkä takia ne haluis sellaseen, että niinku... Siellä on muutama peli, jotka sen... antaa tehdä, mutta siis tosi harva taitaa olla, että niin kuin on ok. Mm. Että sehän on ihan kiinni julkaisijasta, että haluatko ne, että ihmiset, kaksi ihmistä pelaa sillä yhden kopiolla. Niin todennäköisesti, jos Sonylla on omat näppinsä pelissä, niin niistä se löytyy, mutta tuskin, niin. Tuskin muista third partin peleistä. Kyllä. Hei, päästiin huumeen. Excellentei. Hei muuten, mitä sä oot tykännyt sun uudesta puhelimesta? Onhan toi puhelin. Puhelin? Sillä saa soitettua ja vastattua puheluihin ja on se ihan puhelin. Perusfunktio toimii tosi hyvin. No paremmin kuin mun iPhoneissa, joka ei soita soittoja niin kuin siihen soittaa. Niin. Et se oli niinku oikeastaan se, kato, sika syömään nyt. Hussikametsä. Oi! Mut joo, siis ihana perus älypuhelin toi Honor 6 siis osti. Jos joku ei sattunut lukemaan sitä... 3 gigaa keskusmuistia. 3 gigaa keskusmuistia. Se on 1 giga vähemmän kuin perusläppärissä. Siis anteeksi, perus paskas läppärissä, mitä ihmiset ostaa koko ajan. Mä en ymmärrä, miksi ne haluaa. Mä haluan tuon halvimman. Ja sit tulee viikon päästä. Tää ei toimi kunnolla, mikä tätä vaivaa? Jaa, annas kun mä katon. Mitäs sä koetat täällä tehdä? Mä koetan pelata tätä uusinta peliä täysin grafikoilla. Joo, ja sit mulla on tos toi nettisela, ja sit mulla on toinen nettisela, ja sit mulla on Wordi tossa ja kuvakäsittelyohjelma. Ja nää ei vittu toimi samaan aikaan. Ajatellaan. Tuli ihan yllätyksenä. Paljon maksoit koneesta? 250. Kyllä. Ihan vitun raivostuttavaa. Siihen hintaan ei tarvitse saada edes tota... Eiks mun pitäis olla avain? Ei enää. Se on siellä toisessa maailmassa. Ai ei siirry. Paskapila. Wow! En mä tiedä siirtyä. Ei ne tarvitse siirtyä. Tumpi. Enää vaan. Wow! Mä en yhtään kattonut tossa. Ollaanko me muuten hubimaailmassa vai? Eikö? Olla. Joo. Tää on näin... Elektroni. Ollaan me. Mitäs täällä oli? Montas munaa täällä? Mitä munaa? Ei mitään munaa. Toivottavasti me ei tarvi kerää niitä enää. Ei ainakaan näytä siltä. Jep. Niin mun pitäis varmaan ottaa selvää tuolta ajat, mitä se kaipaa. Sekin ottaa, että hei mä voisin viedä sut tonne jossain. Mä tarvii 5 tonnia massi. Mä tarvii vaan rahaa. Voisi sen tsekkaa. Tai sit...
pelataan Spyro läpi sellainen, että mä en vaan pelaa. Se... sitä... Tiedätkö sen jutun? Minkä? Joku heppu oli lyönyt Quake 3 areenaa muistaakseni. Siis serveri päälle ja lyönyt siihen niinku bottei, jotka joo. Niinku oppii. Itse oppivii bottei. Ja ne oppii siinä sellainen, kun ne itse pelaa. Tai kun pelaa, niin ne oppii niinku pelaamaan enemmän ja paremmin. Mm. Niin, joku heppu oli sit unohtanut se servu päälle. Mä en muista, oliko se niinku pariksi vuodeksi. Unohtanut. No, sellainen, että varmaan ajatellaan, että no jätetään se päälle. Että ei se mun mitään väliä, se nyt on tossa päällä. Ja ne botit oli sitten se pari vuotta siellä pelaillut. Ja tiedätkö, millainen lopputulos siinä oli? No. Ne ei pelannut. Ei pelannut? Ei. Täh? Kukaan, yksikään botti ei enää tehnyt mitään. Kaikki seisoo paikoillaan. Kone... Niin, koska kukaan ei halunnut kuolla. Joo joo, siis botit ymmärsi, että ainoa tapa voittaa tää peli on, että sä et pelaa. Se oli lopputulos, mihin ne päätyi sen. Siinä niinku ne botit siihen ratkaisuun. Tää on aika kova. Joo joo. Ja hauski juttu siinä oli, että kun sinne servulle tuli uusi tyyppi, niin kaikki ne botit kävi sen uuden tyypin kimppuun. Niin yhdessä? Joo. Eli gangbangissa yhden jätkän se treilu. Niin. Mut kun se, siis se oli tommonen muuttuja siinä valmiiksi. Niin, koska kaikki muut ties, mitä ne tekee. Niin. Et se on niinku mielenkiintoista, että ainoa tapa voittaa on, et sä et pelaa. Muistaakseni joku shakkibottikin on keksinyt ton saman jutun. Mut se oli niinku sellaisessa tilanteessa, että se on niinku varma häviö. Niin se ei enää oo tehnyt vaan liikettä. Se ei oo liikkunut enää, tehnyt sitä seuraavaa siirtoa. Koska se tietää, että... Usettaja. Ei, kun siis se on logiikka. No, I don't play this game anymore. Niin siis sä... Eli jos et pärjää, niin jätä peli kesken. Niin, mut siis... jos sä et voi... Jos seuraava siirto, minkä sä teet, tarkoittaa, että sä häviät. Niin miksi sä tekisit sen siinä? Niin. Se oli se, niinku... Eli se forfittaa. Niin, no siis käytännössä. Mut ei kuitenkaan. Mut kun botit ei sellaista käsitystä tee, ja... Siis tarkoitus on, että ne on ohjelmoitu voittamaan. Ja jos ne toteaa, että ne ei voi voittaa, niin mitä ne tekee? Ne lopettaa pelaamisen. Koska ne toteaa, että seuraava siirto on häviö. Minkä takia mä pelaisin enää? Mm. Se on erittäin mielenkiintoista lukea tällaisia juttuja. Ihan fiksua. Mihin me pitää mennä? Mä yritän edelleen mennä sinne. Niin, mutta sä juokset ympyrää. Ei, mun pitää päästä tänne ylös. No, nyt sä kuolet. Se kuolet! Noniin. Ammu nyt se! No okei. Okay. Käy sen oikein. Onks tuo avain tuo oikein? Ja mun pitää odotella, että tää... No ei, nyt se kuolet. Siellä se on. Mikä? The hot air balloon guy. Joo, siis sinne mä olin menossa koko ajan. Juu. Kun sitä mä niinku koitin niinku päästä tänne, että pääsee... Pari vastoinkäymistä matkalla. Joo. Kerran kun tuli kuoltuun. Ja nyt tää on Grave. For the Dragon Steel Dragon Crystals. Eli 50 dragonia pitäis saada. Dragons. Montas meillä on? Meillä on... 12 pitää pelastaa. Joo. Täälläkin on yksi jossain. Kyllä tässä on... Vielä jonkun verran duuni ehkä. Peli menee läpi. Joo. Ihan hyvä vaan. Tää on mukava peli. Mä kontrollit toikin vähän. Klänki, mut... Kontrollit on anaalista ja kamera on penaalista. Kontrollit anaalista ja anaali penaalista. Anteeks mitä? Just näin. Joo. Selvä. Aivot. Mitä te teette? Malfunction. Esiks mä tunnen ylös? No, en mä kyllä yhtä ihmettä, kun tuot päätä hankkaa seinään. No joo. Mitä paikkaa mut puuttuu? Terrace Village. Eli, tai siis mä oon käynyt siellä. Mutta... Eli kaikki muut käy. Mikäs tää? No se on just the Terrace Village. Ja mä hyppään suoraan tonne. Ah, tossa seuraavasta. Come on! Ai mä luulen, että sä kuolit. Hei, tuolla toikalla. Upla! Mitäs asiaa sulla on, Cletus? Mä. Skippi vaan suoraan. Hups! Jäis kerran tiimi ylös pelastaa kaikki muut lohikäärmeet.
eiks niin? Joo. Or not. Niin.